Moi! Nyt olisi tarkoitus näpsäkkäästi erotella valkuainen hyötykäyttöön tuosta kananmunasta. Eli tarvitaan pullo, mikä tahansa, 0,5 litran lippapullo, vesipullo kaupasta. Meillä on jo hyvin palvellut versio, eli se alkaa olla jo vähän saanut muotoa. Rikotaan kananmuna. Ja tärkeää on siis saada keltuainen kokonaisena tuonne. Eli nyt siellä on, mitäs mä saan sen näkyviin? No siellä on joka tapauksessa kananmuna keltuaisineen. Pullosta ilmat ulos, suuaukko siihen keltuaiselle. Ja siinä vaiheessa sitten samalla pääsetään, kun on suuaukko keltuaisella, se ilma sisälle, eli avataan puristus. Ja näin. Meillä on näppärästi keltuainen erikseen ja ihan pelkkää valkuaista. Eli sama homma uudestaan. Rikotaan kananmuna niin, että keltuainen jää kokonaiseksi. Pullosta puristus eli ilmat pois. Pullon suu siihen keltuaisen päälle. Imastaan eli irrotetaan se puristus ja lops. Tadaa! Ehkä maailman helpoin tapa erotella valkuainen koko kananmunasta. Kiitti!